Ja nyt mä pyytäisin, koska mä edelleenkin olen sitä mieltä, että tämä ei voi olla niin kuin seurakunnan yhteisessä kokouksessa niin, että joku tekee enemmän töitä kuin joku toinen. Eli me kaikki yhdessä antaudumme, me kaikki yhdessä palvomme Jumalaa, me ollaan yhdessä täällä koolla, me tehdään yhdessä töitä. Joten niin mä pyytäisin teitä, että yhdessä mun kanssa nousette ylös. Ja tämän seuraavan ylistyspalvontakappaleen myötä sulla on se hetki, jolloin sä totaalisesti antaudut Jumalalle, sä palvot häntä. Hän on kaiken sen palvonnan arvoinen. Hän on Jumala, hän on kaikki valtias, hän ansaitsee kaiken kiitoksen, hän ansaitsee kaiken ylistyksen, kaiken palvonnan. Me ylistämme häntä siitä, kuka hän, mitä hän on tehnyt, ja me palvomme häntä siksi, kuka hän on. Ajattele, kaikki valtias Jumala. Kaikki valtias Jumala, ei ole mitään eikä ketään häntä suurempaa. Ja tämä on se hetki, kun meillä on viikossa aika olla yhdessä, toistemme kanssa yhdessä. Tämä on se hetki, jos me missataan tai jos me menetetään tämä hetki, niin tämä ei tule takaisin enää. Ja mä en halua tehdä yhtään kokousta, olla yhdessäkään kokouksessa mukana, missä vaan rutiininomaisesti tehdään tiettyjä asioita. Mä en sano, että se olisi tässä vaiheessa ollutkaan tällaista. Riinalla on tosi väkevä voitelu, kun Riina johtaa kokousta. Mutta silti mä koen niin kuin jotenkin, että me voidaan syvemmällä tasolla antautua. Koska tiedättekö te mitä? Mä oon oppinut sen asian, että jos me ei vedetä Jumalan kirkkautta ja Jumalan läsnäoloa tänne, niin tämä kokous jää vajaaksi. Se mitä Jumala tekee, millä tavalla Jumala ilmestyy, se on siitä kiinni, millä tavalla me ensin antaudumme hänelle. Millä tavalla me palvomme häntä. Ja mä ainakin haluan nähdä Jumalan suuria ihmeitä. Ja Jumalan suuria ihmeitä ei tapahdu, jos hänen läsnäolonsa ei ole täällä. Mutta hänen läsnäolonsa, hänen valtaistuimensa on kansan kiitoksen keskellä. Kansan kiitoksen ja ylistyksen keskellä. Sen tähden mä haluan palvoa häntä. Tämä on sun hetki kohdata elävä Jumala. Tämä on sun hetki, jolloin sinä voit kohdata elävän Jumalan, elävän Jumalan. Ajattele, kaikki valtias Jumala, tämä ei ole joku kokous, missä joku osaa hienosti sanoa asioita, puhua asioita, rukoilla upealla tavalla, ja nyt kuunnellaan, että mitäs uutta annettavaa, että josko tuo ihminen osaisi nämä samat sanat, mitä maailmassa on jo sanottu moneen kertaan, laittaa vähän erilaisia järjestykseen, niin se voisi mua stimuloida jollain tavalla. Tässä ei ole kysymys siitä. Me antaudutaan Jumalalle. Jumalalle se sama voima, joka nosti Jeesuksen ylös kuolleista, asuu meissä jokaisessa, niin kuin Riina aikaisemmin sanoi. Se sama Jumala, sama henki on meissä jokaisessa. Ja mitä hän haluaa meiltä? Minkä tähden hän alun perin laittoi meidät maailman rakkaussuhteeseen hänen kanssa, mutta myös palvomaan häntä. Joten ei tehdä yhtään kokousta niin, että me ei antauduta hänelle totaalisesti kokonaan kaikella sillä, mitä meillä on. Amen. Herra, me rukoillaan, että kaikkien meidän sydämet saisi olla auki tässä hetkessä. Meidän sydämet saisi avautua Jumalan hyvyydelle. Keskellä kirkkautasi, sanolla armossasi, tunnen voimas väkevän, tällä vaikuttavan. Enkeljoukkojen kanssa, Herran kirkkaudessa, niin kuin suurten venten pauhu.
shode berede sekre berede senno varada shakara varada sandre. Kofartere dia sandro di dekedia parada sando. Mitä te odotatte tältä illalta? Aamen. Saa istua. Aamen. Yes. Halleluja. Yes. Aamen. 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 Mä tykkään tästä hengestä. Aamen. Aamen. Se, kun mä pyysin, että me tehdään asioita yhdessä, niin itse asiassa liittyy vähän siihen, mistä mä halusin tänään puhua. Ja mä puhun, jos annetaan yksi otsikko tälle aiheelle, tälle päivälle, niin mä puhun sanasta yhteys. Ja mä oon jakanut tämän kolmeen eri opetusvaiheeseen, tämän sanan yhteys. Nyt mun pitää katsoa, mitä kello on. Katos, meillä on 1,5 tuntia kestänyt kokous tässä vaiheessa vasta. Okei. Okay. Mä jaan tämän kolmeen eri aiheeseen tämän sanan yhteys. Ensimmäinen on opetuslapseus, toinen on uskovien yhteys ja sitten kolmas on yhteinen näky. Ja jos puhutaan opetuslapseudesta, aloitetaan siitä. Jos me ajatellaan, miten kirkkohistoria on vaikuttanut tähän, millä tavalla me nykyään pidetään kokouksia aika pitkälle. Niin kuin huomaatte, täällä on yksi ihminen, joka on äänessä, ja kaikki muut istuu hiipihiiren hiljaa, ja näin se on. No okei, tietyllä tavalla se on ymmärrettävää, koska pitää ollakin jonkunnäköinen järjestys. Jos me kaikki vaan puhutaan ja huudetaan tällä samaan aikaan, niin kukaan ei saa yhtään mitään siitä irti. Mutta jos me ajatellaan sitä, että miksi tämä on muotoutunut sellaiseksi ja miltä se näyttää, kun sitä vähän pintaa syvemmältä tarkastellaan, niin se näyttää siltä hyvin usein, että on muutama ihminen, joka hoitaa kaiken ja muut tulevat paikan päälle. Istuvat sinne ja ajattelevat, että mitäköhän tänään saataisiin, mitäköhän tänään syötäisiin. Minä olen tullut valmiiseen pöytään istumaan, nuo muut tässä minulle tarjoilee. Ja ai ai, kylläpä oli hyvää. Tai mahdollisesti vielä, no ei se nyt ollut nyt ehkä ihan parasta ruokaa tällä kertaa. Mutta tämä ei ole oikeastaan se, mitä Jumala on alun perin ajatellut, mikä hänen sydämellään on ollut, kun hän on synnyttänyt seurakunnan, koska hänen sydämellään on yhteys, ykseys niin, että tehdään yhdessä ja jotta me kaikki voitaisiin olla opetuslapsia. Eli kirkkohistoriasta, jos me tutkitaan kirkkohistoriaa yhtään taaksepäin, niin me ymmärretään, minkä takia Jumalan palvelukset suurilta osin näyttää siltä, kun ne tänä päivänä näyttää. Eli siellä on tietyt henkilöt, jotka ovat niin sanotusti töissä paikan päällä ja muut tulevat sinne paikan päälle sitten nauttimaan sen ruuan. Nauttimaan tai ehkä pitkin hampain ottavat sen vastaan, en tiedä. Mä luulen, että täällä ei ole ehkä sellaisia ihmisiä, mutta jos me ajatellaan ihan laajemmalti tätä kuvaa, niin voi olla jopa näin. Ja tämähän ei ole Jumalan tarkoitus. Jumalahan halusi, että ylipäätänsä kaikista koko kansan maailmoista tuli tehdä opetuslapsia. No, onko meille selvää, mitä tarkoittaa sana opetuslapsi? Tietääkö kaikki? Kyllä. Kyllä kuulemma pitää seurata Jeesusta. Näin se on. Opetuslapsi on suomen kielellä vähän hassu sana, koska siinä se kalskahtaa vähän sellaiselta lapselliselta sanalta, kun siinä on tällainen osa siinä sanassa kuin lapsi, eli opetuslapsi. Mutta jos me ajatellaan sitä asiaa, sitä sanaa vähän laajemmin, ja esimerkiksi englannin kielestä, mä usein tykkään hirveästi englannin kielestä, mutta käytän siis myös ihan Raamatun alkuperäiskieliä, kun mä opiskelen näitä asioita ja tutkin niitä eteenpäin, niin kai se sitten menee jonnekin disipulo-sanaa, mutta disciple on englannin kielellä opetuslapsi. Ja oikeastaan, mitä se sana opetuslapsi tarkoittaa? Jos mennään ihan sinne evankeliumeihin Raamatussa ja mietitään sanaa opetuslapsi, niin Jeesushan kutsui itselleen opetuslapsia, eikös vaan? Ja hän opetti näille, miten häntä tuli seurata, miten hänen kanssaan asioita tehtiin ja mistä Jeesuksen palvelutyö pääasiassa koostui. Hän sarnasi, hän paransi ja hän ajoi ulos riivaajia.
Ja näitä asioita hän opetti sitten näille opetuslapsilleen, jotka vähän kompastellen lähtivät siinä matkaan mukaan, alkoivat tehdä samoja asioita, mitä Jeesus heille opetti, ja sitten jossain vaiheessa tekivät sitä ihan varsin menestyksekkäästi, jos nyt lukee vaikka apostolien tekoja ja sieltä, mitä Pietari teki, Johannes sun muut. Opetuslapsesta, jos pikkasen vielä puretaan vähän sitä sanaa, eli opetuslapsi, jos avataan sitä toisilla sanoilla, niin me voitaisiin käyttää sellaista sanaa kuin harjoittelija. Ja harjoittelijan tarkoitus on jossain vaiheessa olla mestarinsa kaltainen, eiks niin? Jos me kansallistetaan tämä vielä, tämä kieli, niin me voidaan ajatella esimerkiksi jotain tiettyä työpaikkaa ja ymmärtää, otettaisiko vanhanaikainen esimerkki, aikaisemmin oli ainakin niin, että oli vaikkapa, otetaan nyt vaikka suutari. Ja suutari otti itsellensä oppipojan tai opetuslapsen, alkoi opettaa sitä omaa ammattiaan tälle oppipojalle, ja jossain vaiheessa tämän oppipojan tuli olla yhtä hyvä kuin tämä opettajansa ja tehdä niitä samoja asioita, että jossain vaiheessa piti sitten osata tehdä kenkiä. Ja jos mä ajattelen itse omaa elämääni ja muistelen sitä, että tuossa itse asiassa keittiön puolella aikaisemmin puhuttu, että mitä mä tein ennen kuin mä aloin kokoaikaisesti toimia Jumalan valtakunnan työssä, niin mähän on ollut laivalla töissä. Ja muun muassa olin siellä myymälässä parfymeeriassa töissä. Ja miten se lähti käyntiin? Mä en ollut sellaista työtä tehnyt oikeastaan aikaisemmin päivääkään, mutta sit mun esimies sanoi mulle, että hei, et me halutaan, että sä meet tonne parfymeerian töihin, että ne opettaa sulle siellä, miten se tehdään. Ja sitten kun mä menin sinne ensimmäistä päivää, niin voi että, se oli kauheata, se oli vaikeaa, mä en tiennyt yhtään, mitä mä olisin siellä tehnyt. Kun asiakas tuli kysymään, että onko teillä semmoista ja tämmöistä tuotetta, niin mä mietin, että mikäköhän se semmoinen ja tämmöinen tuote on ensinnäkin, ja että onks meillä semmoista. No mä kysyn tuolta mun kollegalta, onks meillä tämmöistä tuotetta? Jaa, on. Okei, no mistä se löytyy? No tosta ja tosta hyllyköstä, mennään hakemaan se sieltä ja sitten asiakkaalle, ole hyvä. Ja vähän aikaa meni näin. Mutta tiedättekö te, mitä mun esimiehet olis sanonut mulle, jos mä olisin ollut vuodesta toiseen? Ja mä en vielä vuosienkaan jälkeen olis oppinut, että mitä siellä meidän hyllyissä oikein on ja mistä ne löytyy sieltä. Niin, juuri näin. Näin, no mun esimies olisi varmaan sanonut, että ei susta oikein ole tähän, että kokeillaan jotain toisenlaista hommaa. Mutta näin ei kuitenkaan ollut, eli pikkuhiljaa itse asiassa opin, mistä kaikki ne tuotteet löytyi. Itse asiassa ihan joka ikisen tuotteen, mitä meillä ikinä olikaan siellä, meillä oli kymmeniä tuhansia tuotteita meidän valikoimassa. Opin pikkuhiljaa joka ikisen tuotteen, mitä meidän valikoimaan kuului. Osasin kertoa jokaisesta tuotteesta asiakkaalle, mitä se tekee, mitä siitä tapahtuu, mitä hyötyä siitä on ja näin poispäin. Osasin tilata niitä meille lisää, kun hylly näytti tyhjältä, eikä siinä vielä kaikki. Sitten tuli toinen ihminen, jonka piti tulla sinne opiskelemaan, että miten tätä hommaa hoidetaan, niin sitten mä osasin opettaa hänelle. Osasin kertoa hänelle, että miten tämä homma hoidetaan, mitä kaikkea meillä on ja mistä ne löytyy ja näin poispäin. Eli ei pelkästään se, että minä sain oppia, vaan jossain vaiheessa minä opetin jo seuraavia. Eli meidän tulisi oppia asioita niin, että me jossain vaiheessa ymmärretään ja osataan ne asiat itse, eikä pelkästään vain itse, vaan niin, että me osataan opettaa seuraavalle. Ja nyt, kun mä katson Suomen kristikenttää, niin surullista on se, että hyvin harvat tästä porukkamäärästä, jota meillä täällä on, on astunut siitä vaiheesta, että ne on itse alkanut oppia niitä asioita ja oppii aina jotain uutta, oppii. Mutta eivät anna sitä eteenpäin. Nyt me otetaan kommentit vasta jälkeenpäin. Muuten mä en saa tätä asiaa sanottua ikinä. Eli meilläkin oli niin siellä laivalla, että koko ajan tuli uutta.
Tiedättekö, että parfymeeria-firmat, kaikki kosmetiikkafirmat, ne lanseeraa uusia tuoksuja joka kevät ja joka syksy. Ja muutamia tulee sitten myös talvella ja kesällä. Eli koko ajan mulla oli hallussa se, mitä meillä oli siellä koko ajan myynnissä. Mutta sitten pari kertaa vuodessa me mentiin semmoiseen koulutukseen istumaan, jossa sitten meille annettiin täsmäopetuksena se, että mitä ne uudet tuotteet on, mitä tulee valikoimaan. Me lisättiin se meidän niin tänne päänuppiin, että me osattiin sitten asiakkaille myydä myös näitä uusia asioita. Eli se ei pysähtynyt siinä vaiheessa, että nyt mä olin oppinut kaikki nämä meidän tuotteet, vaan joka kevät ja joka syksy opiskeltiin sitten vielä uusiakin tuotteita, mutta siinä välissä palveltiin asiakkaita ja opetettiin myös uusia työntekijöitä. Ja tällaiseen pitäisi pyrkiä meidän kristillisessä elämässä myöskin. Eli kyllä joka sunnuntai voidaan tulla kokoukseen, oppia jotakin uutta. Aina on jotakin uutta ilmestystä, aina on jotakin sanaa. Ja vaikka se olisi se sama juttu sieltä siitä pojasta, joka niitä eväitänsä antoi, 5 leipää ja 2 kalaa, niin silti kun Jumalan henki on elävä ja tekee eläväksi ja puhuu sanastansa, niin siitä voi oppia jotakin uutta. Mutta sillä välillä, ennen kuin sitä uutta ilmestystä taas seuraavassa kokouksessa tulee, niin se ei saa pysähtyä meihin. Me otamme itse vastaan, mutta meidän tulisi antaa sitä eteenpäin. Ja nyt mun kysymys on, haluatko sinä palvella Jumalan valtakunnassa sellaisella asenteella, että mitä sinä saat, niin sinä annat myös eteenpäin? Amen. Aika hyvin nousi käsiä siellä. Jees. Eli opetuslapseus. Saamme itse, mutta annamme myös eteenpäin. Ja tarkoituksena on päästä siihen, että me teemme lisää niitä opetuslapsia, että me kykenemme jossain vaiheessa opettamaan myös muita. Ja me tiedetään, että seurakunta on asetettu toimimaan tietyllä tavalla. Jumala on antanut hänen sydämeltään ajatuksen, että minkälainen järjestys seurakunnassa tulisi olla. Ja me tiedetään, että se on niin, että hän antoi seurakunnan niin, että se rakennettiin apostolien ja profeettojen perustalle. Viistahonen palveluvirka, ei mennä siihen sen syvemmälle, mutta me tiedetään apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet ja opettajat, eikös vain. Mikä heidän tehtävänsä on? Nyt saa sanoa. Tehdä pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Okei, eli tämä kuvastaa sitä, että ne pyhät, keitä ovat pyhät? Nyt kaikki pyhät nostaa kädet ylös. Kyllä, aamen. Eli apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet ja opettajat. Heidän tehtävänä on tehdä pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Jos me kaikki nyt ollaan niitä pyhiä, niin meidän tulisi olla valmiita mihin? Palveluksen työhön. Amen. Joten se siirtyy koko ajan eteenpäin. Se on muuten yksi mun lempipaikkoja Raamatusta, Efesolaiskirjan 4:11-12. Me ollaan menetetty Kristuksen ruumiissa jotakin vuosituhansien aikana siksi, koska ollaan menty, miten se kirkkohistoria, mä en halua sitä alkaa tässä nyt toistelemaan, mutta kirkkohistoriasta tiedetään, että ensin mentiin pitkän aikaa aivan väärään suuntaan, kunnes sitten on tullut erinäisiä reformaatioita. Jumala on palauttanut jälleen kerran ennalleen sitä, miten sen tulisi olla. Me tiedetään, että tänä vuonna vielä vähän aikaa on reformaation juhlavuosi ja samanaikaisesti saadaan juhlia myöskin Suomi 100 vuotta. Mutta reformaatio siitä, kun Martti Luther naulasi teesit ja toi meille jälleen kerran takaisin opetuksen armosta, jossa itse asiassa veli Hannu mainitsikin muutaman sanan heti alussa. Puhuit Jumalan armosta, eikö niin? Kyllä, aivan. Mennään eteenpäin. Otetaan se toinen. Eli nyt me tiedetään suurin piirtein, että mitä on olla opetuslapsi. Harjoitella sitä, mitä mestari on opettanut meitä tekemään, ja kun me ollaan harjoiteltu sitä, niin me tullaan sinne jossain vaiheeksi niin hyviksi, että me voidaan myös opettaa sitten seuraavia. Okei, toinen osa tässä opetuksessa oli tämä uskovien yhteys. Ja joskus aina Jumala kertoo mulle vitsejä, oikeasti. Jumalalla on tosi hyvä huumorintaju. Niin hauska huumorintaju. Ja jos okei, onko mä kertonut teille tästä vitsistä, mikä on sieltä Apostolien teot 5 ja sieltä 12-16.
En varmaan ole. No mä luen sen teille. Apostolien kätten kautta tapahtui kansan keskuudessa monia tunnustekoja ja ihmeitä. Uskovat olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon pylväskäytävässä, eikä kukaan ulkopuolisista rohjennut liittyä heihin. Mutta kansa kunnioitti heitä suuresti ja yhä enemmän tuli niitä, jotka uskoivat Herraan, miehiä ja naisia joukoittain. Sairaita kannettiin jopa kaduille ja pantiin vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkiessa ohi edes hänen varjonsa koskettaisi jotakuta heistä. Myös ympärillä olevista kaupungeista tuli paljon ihmisiä Jerusalemin. He toivat mukanaan sairaita ja saastaisten henkien vaivaamia ja kaikki tulivat parannetuiksi. Ja silloin kun Pyhä Henki näytti tämän kohdan mulle uudella tavalla, mä aloin nauraa aivan hirveästi, koska mä tajusin, että täällä oli vitsi. Ja mä vielä hetken aikaa, kun mä olin nauranut sitä, niin mä kysyin, niin kun, mä olin vähän niin kuin Pyhälle Hengelle, että anteeksi, en mä nyt tarkoita niin kuin jotenkin olla tässä silleen niin kuin pilkkaava tai ottaa liian kevyesti, ja että oliko tämä nyt ihan sopiva, ja Pyhä Henki sanoi, että joo, kyllä se oli, että se on ihan tarkoituksella siellä justiinsa noin. Kuka löysi sen vitsin tästä? Okei, mä avaan sen teille. Apostolien kätten kautta tapahtui kansan keskuudessa monia tunnustekoja ja ihmeitä. Sen jälkeen kerrotaan sellainen lause, että uskovat olivat kaikki yksimielisesti koolla. Ja sitten näistä suurista varjolla parantamisihmeistä kerrotaan vasta jakeessa 16. Minkä takia sitä ei ole kirjoitettu niin päin, että apostolien kätten kautta tapahtui kansan keskuudessa monia tunnustekoja ja ihmeitä. Sairaita kannettiin jopa kaduille ja pantiin vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkiessa edes hänen varjonsa koskettaisi jotakuta. Ja mä tajusin, että se vitsi oli siinä, että uskovat olivat yksimielisesti koolla, koska sitähän harvoin nykyään tapahtuu. Vai kuka on toista mieltä? Jos me katsotaan Suomen kristillistä kenttää, niin ei kokouksessa saa mitään nauraa. Ainoastaan itkeminen on sallittua. Ei, kun mä haluan nauraa, kun se tuottaa Pyhän Hengen. No, ei, se on kundaliinihenkeä. Ei, mutta ei kato, kun se itkeminen on sitä vanhaa juttua. Ja ei, kun Jumala kouluttaa sairauden kautta. Ei, kun Jumala parantaa kaikki sairaat. Kauheata riitelyä ja huutoa koko ajan. Suomi, niin pieni kenttä ja niin monta eri kantaa ja eri mieltä. Ja tämä oli mulle niinku sellainen, että kerta kaikkiaan apostolien kättä kautta tapahtui niinku tunnustekoja ja ihmeitä, että uskovat oli kaikki yksimielisesti koolla. Voi hyvänen aika. Ja sitten vasta myöhemmin kerrotaan siitä, että varjokin paransi sairaita. Ja se tietyllä tavalla nauratti mua, mutta oikeastaan se on myös hyvin surullista. Koska Johannes 13:34-35 sanoo, että uuden käskyn minä annan teille. Uuden käskyn. Tämä on jotain ihan ennen kuulumatonta, että ei tämmöisestä osattu puhua koskaan aikaisemmin. Mä annan uuden käskyn teille, rakastakaa toisianne. Mitä se on ollut sitä ennen? Uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisianne. Niin kuin minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidän minun keiksi. Opetuslapsiksi, yes. Huomaa, että Pasi ei pelkästään kuuntele nyt, mutta hän on myös osallistunut opetuslapseuskouluun. Oppi on mennyt perille, yes. I like it, hyvä Pasi. Että teillä on keskinäinen rakkaus. Uuden käsky minä annan teille, rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Mutta tiedättekö, se ei vielä riitä, että minä ja Riina rakastetaan toisiamme ja sitten minä ja Maria rakastetaan toisia ja sitten minä ja Raili rakastetaan toisia ja näin poispäin. Ja me tässä koko porukan kanssa me rakastetaan toisiamme, kun on sitten se Kotkan helluntaiseurakuntakin. Ei, sinne ei meidän rakkaus enää riitä. Ei, näin ei saa olla. Kaikki me, jotka seuraamme Jeesusta, jotka olemme hänen opetuslapsiaan, meidän tulee rakastaa toisiamme. Ja mä oon pannut sellaisen asian merkille, että ootteko ikinä kiinnittänyt huomiota sellaiseen keskusteluun, missä joku nousee jotakin oppisuuntausta vastaan.
ja puhuu hirveästi siitä, että se nyt on väärin ja ne teki niin ja tuomio ja tämä on väärin ja näin. Niin yleensä se toinen puoli, joka sitten on kaikessa niin kauheasti väärässä, ei sano samalla tavalla takaisin. Tämä on sellainen hieno periaate, mistä mun mielestä meistä jokainen voi oppia. Ei lähdetä vastaamaan siihen syyttelyyn, ei mennä siihen mukaan, vaan opitaan siunaamaan toisiamme. Koska kysymyksessä on hänkin, joka nyt puhuu ikävällä tavalla. Hän on Herran oma, hän on veli tai sisko, ja me voidaan siunata häntä, antaa anteeksi ja siunata häntä. Eiks niin? Kuka muuten tietää, miksi me ollaan kristittyjä tänä päivänä? Miksi meitä kutsutaan silleen, että me ollaan kristittyjä? Kyllä, just näin. Railin ja Riinan yhdistelmä, niin se oli niin kuin riuli. Vähän niin kuin näin. Eli tosiaan, aluksihan oltiin opetuslapsia. Kaikki oli opetuslapsia, että ne oli sen tien kulkijoita. Mutta sitten Antiokiassa ne, jotka eivät olleet uskosta osallisia, keksivät Pilkkanimen opetuslapsille ja pilkaten alkoivat kutsua heitä kristityiksi. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa oikeastaan mini-Jeesus, mini-voideltu. Sitä tarkoittaa se sana kristitty. Ja itse asiassa mä oon sitä mieltä, kun nykypäivänä, jos sä menet kysymään kadulta, teet kalluppia ja menet kysymään ihmisiltä, että mitä tarkoittaa kristitty, niin ihmisille ei hajuakaan siitä. Sieltä tulee ihan minkälaisia vastauksia vaan. Jos kuuluu luterilaiseen kirkkoon, niin sitten on kristitty. Mä oon keskustellut jopa ihmisten kanssa, jotka on sanoneet näin, että ei se sitä tarkoita, että on pakko edes uskoa Jumalaan, jos on kristitty. Että mä en usko, joku ihminen sanoi näin, että hän ei usko edes Jumalaan, mutta hän on silti kristitty. Ja sinä et voi tulla sanomaan mulle, että minä en olisi kristitty. Ja mä oon, että mitä ihmettä. Joo, kyllä. Kyllä siellä, jos menet evankelis-luterilaisen kirkon sieltä kirjoista lukemaan, niin siellä lukee minun nimeni. Tämä tarkoittaa, että minä olen kristitty. Mutta ei ole näin. Oikeastaan me ei voida kutsua itsemme kristityiksi, jos me ei ole ensin opetuslapsia. Koska opetuslapsia, sen tien kulkijoita, alettiin kutsua kristityiksi. Se tarkoittaa sitä, että me edelleen, niin kuin veli sanoi tuossa, me seurataan Jeesusta kuulemma. Kyllä. Se on muuten ihmeellistä. Mulla on todella hyvä muisti. Ja joskus se on vähän molempia. Se on siunaus ja kirous. Ootas. Mä yritän nyt muistella sellaista juttua, joka menee näin, että harkitse tarkkaan, kenen kanssa luot yhteisiä muistoja, koska ne tulevat säilymään sinulla loppuelämäsi ajan. Silloin, jos on hyvä muisti. Okei, keskinäinen rakkaus. Opetuslapsilla. Siitä meidät tunnetaan hänen opetuslapsiksi. Mä haluan olla tunnettu Jeesuksen opetuslapseudesta siitä, että mä oon hänen opetuslapsi. Ja sen takia mä haluan, että muiden ulkopuolisten todistus minusta on se, että mä rakastan mun velje ja siskoja. Otetaan vähän haastetta lisää. Apostolien teot 2.42. He pysyivät apostolien opetuksessa keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Jos me ajatellaan, että mitä on sitten yhteyden vihollisia, mennään vähäksi aikaa sille puolelle. Paavali luettelee itse asiassa, jos kootaan ne kaikista Uuden testamentin kirjeistä ja yleensäkin sanasta, niin niitä löytyy tosi pitkä lista, mutta mä luettelen muutaman. Kateus, riidanhalu, ylpeys, tietysti mä oon kirjoittanut tänne ylepys. Kateus, riidanhalu, ylpeys, eripuraisuus, vallanhimo, yhteyden vihollisia. Ja ne on kaikki tietyllä tavalla sellaisia sanoja, jotka kuvaa ketä? Vihollista, saatanaa. Mistä alun perin kaikki se lähti? Hänestä. Mikä sen aiheutti? Mikä oli saatanan perisynti, se ensimmäinen, mihin saatan syyllistyi? Ylpeys.
mikä juontui ehkä kateudesta. Kateus herätti ylpeyden, koska hän halusi olla niin kuin Jumala. Hän halusi, että häntä palvotaan. Hän halusi asettaa itsensä Jumalaksi Jumalan paikalle. Hän halusi ylistyksen ja palvonnan itselleen. Ja hän kapinoi Jumalaa vastaan, eikä pelkästään kapinoinut itse Jumalaa vastaan, vaan lietsoi kapinaa myös muihin. Ja yhteyden vihollisia, kateus, riidanhalu, eripuraisuus, ylpeys, ylpeys, vallanhimo, eri seuraisuudet ynnä muut vastaavat, niin nämä on sellaisia asioita, että kun me törmätään tällaisiin, missä ikinä me kuljetaan ja ollaan, niin pitäisi jonkunnäköiset hälytyskellot alkaa soida. Ja yksi asia, minkä mä haluan opettaa teille, on tunnistaa, milloin kysymyksessä, kenelle teistä on tuttu semmoinen kuin Absalomin henkivalta? Absalomin henkivalta. Mitä se tekee? Muistatteko te, kuka on Absalom? Daavidin poika. Mutta ei isolla peellä. Kyllä. Eli Daavidilla oli poika nimeltään Absalom. Absalomista oli kuninkaan perillisenä tulossa kuningas joka tapauksessa. Mutta se ei riittänyt hänelle. Hän halusi päästä kuninkaaksi heti nyt. Heti nyt. Ja mistä me toinen tarina tiedetään, minkälainen ihminen on se, joka haluaa heti nyt? Muistatte tämän vertauksen tuhlaajapojasta. Eli siellä on kaksi poikaa, perillisiä. Ja siellä on vanhempi poika, joka jää isän luo, nuorempi poika, tämä tuhlaajapoika, haluaa perintönsä itselleen heti nyt. Heti nyt. Ja mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu ihmiselle, joka haluaa jotakin, mikä kuuluu hänelle, mutta hän haluaa sen etuajassa? Hän menettää sen. Koska me ei voida ottaa sellaista mitään meille, mitä ei taivaasta meille anneta. Sen takia meidän tulee olla varovaisia, vaikka me tiedetään, mikä meille kuuluu, että me emme ota sitä väkisin ja liian aikaisin. Vaan pitää olla rukouksessa, hengessä, ymmärtää, että logoksesta tulevan reeman tulee kohdata oikea aika, jolloin on kairos, ja silloin asiat voi tapahtua. Viimeksi puhuttiin siitä, kun puhuttiin profetian vastaanottamisesta, että moni meistä on saanut sanoja, mutta sitten ne ei olekaan vielä tapahtunut, eikö niin? Koska ei ole vielä tullut se kairoshetki. Eräs profeetta itse asiassa opetti minulle sen, että aikojen profetoiminen on kaikista haastavin osa-alue profetian alueella. Ja yleensä jopa ihan profeetaksi kutsutuilla se on vaikea osa-alue, että sä osaat sanoa tietyt ajat oikealla tavalla. Joten jos ei kanna profeetan manttelia, niin kannattaa ehkä pidättäytyä niistä ajoista. Mutta me tiedetään se, kun kairosaika kohtaa, että tässä se on ja nyt. Ja tätä meidän pitäisi muistaa myös silloin, kun me halutaan jonkunnäköinen perintöosa, joka kyllä kuuluu meille. Ja näin oli Absalomilla. Hänestä oli tulossa kuningas joka tapauksessa, mutta hänpä halusi olla kuningas jo nyt, jo heti. Mitä hän teki? Hän meni sinne kuninkaallinnan portille, sinne ulkopuolelle, odotti, että ihmiset olivat tulossa tapaamaan kuningasta, saadakseen kertoa asiansa kuninkaalle, joka ratkaisisi heidän ongelmansa sanomalla, miten tämä asia piti toimittaa ja tehdä. Mutta Absalom oli siellä ulkopuolella hienon tukkansa kanssa ja sanoi, että ei kuninkaalla ole sulle aikaa. Ei hänellä ole sulle aikaa. Tämä ihminen ei ollut päässyt edes sinne kuninkaan luo asti, niin että kuningas olisi voinut sanoa, että hänellä ei ole aikaa. Absalom oli siellä ulkopuolella, ei edes linnassa asti. Ulkopuolella oli jo sanomassa, että kuninkaalla ei ole sulle aikaa. Mutta jos mä olisin kuningas, niin mä tekisin tämän ihan toisella tavalla. Hän myrkytti ihmisten mielet kuningasta vastaan, ennen kuin nämä ihmiset edes pääsi tapaamaan sitä kuningasta. Kuka teistä on kohdannut elämässään tilanteita sellaisessa tapauksessa, että ennen kuin sä oot edes uutta ihmistä ehtinyt tavata, niin joku puhuu tästä henkilöstä jo pahaa? Joku uusi henkilö, joku uusi saarnaaja tai joku semmoinen, joka on joskus aikaisemmin käynyt, joku Jasmin Saari on tulossa Kotkan soihtuun. Ja sitten ennen kuin hän on edes tullut sinne paikan päälle, ennen kuin olet häntä päässyt kohtaamaan, joku sanoo. Se on sellainen ja se on tällainen. Hyvä taikka huonoa. Onko käynyt? Onko tapahtunut? Mulla on käynyt niin.
Laivalla tapahtui tosi usein näin, että meille oli tulossa joku uusi työntekijä, joka oli ollut jossakin toisessa laivassa jonkun toisen työntekijän kanssa aikaisempaa. Ja ennen kuin se ihminen oli ehtinyt edes sinne laivaan, niin tämä tuttu, joka oli siellä töissä, joka tunsi tämän toiselta laivalta, kävi ja myrkytti ihmisten mielet. Se on sitten sellainen tyyppi ja se on tämmöinen tyyppi. Ja tiedättekö, se on hyvin vaikeaa pitää itsensä siinä tilanteessa puhtaana, koska sä et saa kuulemattomaksi sitä, mitä sä oot kerran kuullut. Ja kun sulle sanotaan jostakin ihmisestä näin, että mä sitten vähän hänen tämän henkilön seurassa vähän varoisin, että mitä mä puhun, koska sillä on semmoinen tapa, että se juorua kaikki sun asiat eteenpäin. Ja kun tämä ihminen tulee sinne, niin sä et ota häntä enää puolueettomana vastaan, vaan sä oot vähän, tämähän oli se kauhea juoruilija, että mun ei kannatakaan tälle ihmiselle kertoa yhtään mitään. Se on jo myrkyttänyt sun mielesi. Ja saattaa mennä pitkän aikaa, jos koskaan tämä ihminen pystyy todistamaan itse asiaksi sen juorun valheeksi. Ajattele, mä en edes tiedä sun nimeä. Joo, hyvä. Amen. Mutta joka tapauksessa Absalom myrkytti ihmisten mieltä ennen kuin he edes pääsivät tapaamaan kuningasta. Hän halusi jotain sellaista, mikä muutenkin jo kuului hänelle, mutta hän halusi sen etuajassa. Millä hän maksoi siitä? Hengellään. Jumala on tarkka. Jumala on erittäin tarkka Jumala. Ja me ei voida ottaa sellaista, mikä ei meille kuulu. Ja meidän ei tarvi pelätä, että me ei myöskään saataisi sitä, mitä Jumala on halunnut meille antaa. Jos me itse haluamme sen ottaa vastaan, niin kyllä se meille tulee. Joten, varoituksen sana. Se saattaa olla, että tämä on itse asiassa sinulle sana jotain tulevaa tilannetta varten. Sä oot ehkä ensi viikolla menossa tilanteeseen ja sit Pyhä Henki muistuttaa, muistatko, mistä lauantaina puhuttiin. Kun sinä kohtaat ihmisen, joka tulee puhumaan sinulle toisesta ihmisestä negatiivisia asioita, varo. Varo. Ette ota sisään sitä, mitä Absalomin henkivalta yrittää sinulle syöttää. Ja nyt kun me puhutaan seurakunnan asioista, tämä voi tapahtua siis työpaikalla, niin kuin mä annoin esimerkin siitä, mutta kun me puhutaan seurakunnasta, niin me tiedetään, että on olemassa sellaisia tilanteita. Mä oon itse asiassa todistanut sellaisia tilanteita oman uskon elämäni aikana moniakin kertoja. Että joko joku on tullut minulle, tai huom, minä olen tehnyt sitä, että minä olen puhunut eteenpäin omista johtajistani pahaa. Kritisoinut, arvostellut. Ole varovainen, kun sinä olet siinä tilanteessa tai joku tulee puhumaan sinulle. Siinä on henkivalta kyseessä. Itse asiassa myöhemmin kävi sit niin, että mä sain vapautua kritisoinnin henkivallasta. Ja se oli hauska juttu, että mä oon tullut uskoon sillä tavalla. No ja mulla on semmoinen vähän teologisesti vaikea tarina, että miten mä oon tullut uskoon. Mutta sanotaan aikuisiällä, kun ymmärsin, että Jeesusta tulee seurata. Lapsuuden jälkeen oli semmoinen väliaika, jolloin en oikein ymmärtänyt tätä asiaa, mutta kun aikuiselämällä lähdin seuraamaan Jeesusta uudestaan, niin se tapahtui, kuulkaa, vanhanaikaisessa telttakokouksessa. Ja siellä oli puhumassa tällainen pastori kuin Håkan Westergaard. Ja hänen kanssa sain itse asiassa kulkea pitkän aikaa, monta vuotta. Hän satsasi mun elämään, hän kasvatti mua, hän ammensi, hän opetti. Se oli valtavaa, se oli hyvää aikaa ja mun elämä siis muuttui niistä hetkistä eteenpäin. Ja mä olin jossain vaiheessa sitten sellainen ihminen, että mä, kuulkaa, osasin kaiken. Tiesin kaiken, tiesin miten piti saarnata ja ainakaan, että noin ei pitänyt saarnata, ainakaan noin ei pitänyt tehdä ja jos tehtäisiin niin kuin minä sanoisin, niin kaikki olisi paljon paremmin. Puoli vuotta ollut uskossa. Sitä ennen rypennyt täysin maailmassa siellä sikojen keskellä. Mutta nyt mä tiesin, miten kaikki piti tehdä.
vähän niin kuin näin. No sitten meni jonkun aikaa ja mä sain olla yhdessä sellaisessa kokouksessa, missä puhuttiin tästä kritisoimisesta. Ja silloin Pyhä Henki avasi mulle mun niin kuin synnin tunnon siitä, että hei, mä oon elänyt tällä tavalla, mä oon kritisoinut. Eikä pelkästään sitä, että on kauhean huono sää, vaan omia johtajiani, hengellisiä johtajia, jotka on satsannut muhun, jotka on laittanut muhun asioita, jotka on rukoillut mun puolesta, jotka on kantanut mua, jotka on taloudellisesti auttanut mua, jotka on laittanut käsiä mun päälle ja paastonnut mun puolesta ja tehnyt vaikka mitä. Maksanut hirveät määrät rahaa itse asiassa siitä, että se telttakokous saatiin aikaiseksi Helsinkiin, jotta mä voisin pelastua. Ja mä kritisoin, kun ei osattu tehdä sillä tavalla eikä tällä tavalla. Ja sitten se varmaan ehkä vaihtelikin vielä, että yhtenä päivänä yksi oli hyvä ja toisena päivänä toinen. Ja mä tajusin, että hei, mä oon tehnyt väärin. Tiedätkö mitä, mä oon syyllistynyt tähän. Mä tein parannuksen siitä, että mä en halua antaa itsessäni sijaa kritisointiin. Ja mä tein niin, että mä tunnustin tämän asian mun silloiselle pastorilleni Håkan Westerkodille. Mä kirjoitin hänelle viestin. Heti kun mä pääsin siitä tilaisuudesta ulos, otin puhelimen ja kirjoitin viestin ja kerroin, että mulla on kritisoinnin henkivalta. Mä haluan vapautua siitä. Ja mä voin kertoa teille, että pastori Håkan Westerkod on aika älykäs mies. Se, että minä sanon suustani tällaiset sanat ulos, että mulla on kritisoinnin henkivalta, niin luuletteko, että hän ei olisi ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa? Totta kai hän tiesi, että se tarkoittaa sitä, että hänkin on saanut siellä selän takana oman osuutensa. Ja mä sitten sanoin hänelle, että kuule, ensi kerralla kun ne nähdään, niin mä valmistaudun tätä asiaa varten, niin voitko vapauttaa minut siitä henkivallasta? Ja mä muistan, mä olin ajamassa autolla, kun tuli vastaus, mutta mä en katsonut sitä vastausta. Tai mä en ole ihan varma, että tuliko se siinä vaiheessa vastaus, mutta mä menin kuulkaa Lidliin. Ja mä menin pullojonoon palauttamaan. Mä olin pullojonossa kohta palauttamassa pulloja ja mulle tuli vastaus pip pip pip. Ja siellä oli pastori Håkanilta vastaus, että totta kai rukoilemme puolestasi, mutta ole vapaa jo nyt. Ja mä vapauduin siinä pullojonossa. Hyvä, etten tippunut polvilleni. Jotenkin oli tuo. Näin. Mutta siinä hetkessä mä olin vapaa. Mä olin tehnyt käännöksen, mä olin katunut, mä olin päättänyt, että mä en halua enää. Mä irtisanoudun kaikesta sellaisesta. Mä pyysin sitä asiaa anteeksi. Ja mä sain sen tekstiviestin, niin se toimi semmoisen vapautuksen linkkin. Mä vapauduin siitä kritisoinnin henkivallasta. Sen jälkeen mä oon elämässäni, tästä on pitkä aika jo, mä oon ollut hyvin, hyvin tarkka. Millä tavalla minä itse puhun toisista ihmisistä, mutta ei siinä kaikki, myös mitä mä kuuntelen mun ympärilläni. Kuka se on, kun sanoo näin, että se, minkä takia paha menestyy maailmassa, johtuu siitä, että hyvät ihmiset ei tee mitään. Hyvät ihmiset antaa sen tapahtua. Se on joku kuuluisa, joka sanoo tämmöisen sanalaskun. Ootte kuullut sen kuitenkin. Jos sä annat toisen ihmisen sun kuulleen kritisoida, niin sä oot siinä tilanteessa se ihminen, joka antaa sen pahan tapahtua. Joten mä oon hyvin tarkka siitä hetkestä asti ollut siinä, mitä mä puhun itse. Ei pelkästään johtajista, vaan myös ihan kaikista muistakin. Plus hyvin tarkka siinä, mitä mä kuuntelen, kun muut puhuu. Joten mä tiedän, että tää on nyt itse asiassa profeetallisessa ministeriössä, missä mä liikun, mutta tämä on vakava varoituksen sana. Ole tarkkana. Joku teistä, ehkä useammat teistä, tulette kohtaamaan lähiaikoina tilanteen, missä Absalomin henkivalta ilmestyy. Ole silloin tarkkana. Älä päästä sitä sisään. Sulla on annettu kaikki hengelliset aseet, jotta sä voit taistella sitä vastaan. Irtisanoudu, älä sido se ja käske sen lähteä pois. Mutta Absalomin henkivalta ilmestyy näin. Toi tyyppi tuolla ei osaa hommaansa, mutta mä osaisin. Kato, jos se tehtäisi tälleen, mulla on tämmöinen idea. Se voi tulla ihan kauniillakin tavalla. Mulla on tämmöinen idea. Tämä pitäisi tehdä sillä tavalla, tällä tavalla. Uudet ideat on hyviä asioita, mutta uusien ideoiden synnyttäminen sen kautta, että kritisoidaan jotain toista, joka jo tekee sydämestään Herralle. Se on hieno raja. Ja mä tiedän, tämä oli niin painavana mun sydämellä tämä varoitus tästä asiasta, että ota kiinni siitä. Varo Absalomin henkivaltaa. Aamen. Okei, nyt
siirrytään eteenpäin. Opetuslapseus, uskovien yhteys, uskovien yhteyden viholliset ja yhteinen näky. Palataan uudestaan. Efesolaiskirja 4:11-12. Hän antoi toiset apostoloiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Palvelutyö on siis Kristuksen ruumiin rakentamista, eikö niin? Ja voi että, mun pitää olla varovainen, että mä en aloita uutta saarnaa, koska tää on yksi mun lempiaiheesta. Oman kutsun löytäminen, siihen astuminen ja omassa kutsussa palveleminen. Ja itse asiassa nyt pitää antaa pieni huomio myöskin sille herralle, joka lauleskeli tuossa levyllä, pastori Mika Jantunen. Olin hänen kanssa itse asiassa yhteydessä juuri tuossa, kun olin tulossa tänne. Kirjoiteltiin vähän viestejä toiselle, mä kerroinkin hänelle, että onpas kiva olla ylistelemässä täällä, kun teikäläisen levy on soimassa. Ja hän sanoi näin, että omaan kutsuun astuminen, se on vaikea tie, se on tuskallinen tie, se on polttava tie ja se on vähän niin kuin kahden tulen välissä. Toinen puoli yrittää koko ajan ahdistaa ja estää ja se tuntuu vaikealta, mutta joku sisäinen paine kuitenkin sanoo, että mun on pakko päästä tästä läpi ja mun on pakko päästä astumaan mun kutsuun. Ja sitten Mika sanoi näin, kun sä pääset siihen, niin sä tiedät, että se oli kaiken sen vaivan arvoista. Se maksaa kaiken takaisin sen vaivan. Jotkut naiset, jotka on synnyttänyt, niin tietää, että siinä on ehkä synnyttämisessä vähän samanlaisesta kyse. Mutta se on se kaikki kipu ja se kaikki vaiva unohtuu, kun sä pääset siihen. Ja kutsu on, ja palvelutyö on mulle, se on tosi, tosi, tosi tärkeä asia. Se on niin lähellä mun sydäntä. Eikä pelkästään oma kutsuni, oma palvelutyöni, vaan mä haluan nähdä, että pyhät ovat valmiita palveluksen työhön. Mun sydämessä palaa se. Mä haluan nähdä, että jokainen meistä astuu omaan kutsuunsa. Kuka meistä on astunut omaan kutsuunsa? Kuka palvelee siinä työssä, missä tietääkin, että on kutsuttu palvelemaan sillä hetkellä. Ja Jeesuksen nimessä tänä iltana mä vapautan Jumalan hengen laskeutumaan niin, että sun kutsusi saa tulla palavaksi sun sydämeen, niin että sä tiedät, mitä kohti sun tulee kulkea, mitä kohti sun pitää astella, mihin sun pitää mennä, jotta sä voit astua siihen sun kutsuun, jotta sä voit alkaa palvella Jumalaa sillä paikalla, mihin sut on tarkoitettu. Kukaan muu ei voi ottaa sitä, kukaan muu ei voi mennä siihen, kukaan muu ei voi tehdä sitä sun puolesta. Sun paikka on sua varten Jeesuksen nimessä. Oman kutsun löytäminen. Mutta tiedättekö, että kenelläkään meistä ei ole sellaista kutsua, että se olisi irrallinen tai erillään muista. Koska Jumala on kutsunut meidät yhteyteen. Ja sen tähden, jotta minä voin löytää minun paikkani, jotta minä voin astua minun palvelutyöhöni, niin kun me tiedämme, että Jumalan valtakunnassa kaikki toimii oikeastaan toisinpäin kuin maailmassa. Maailmassa pitää olla ahne, että saa jotakin asioita. Maailmassa pitää olla Vili Vilpertti ja niin poispäin, että voi jollain tavalla saada itselleen jotain. Ja pitää mennä kyynärpää taktiikalla eteenpäin. Ja maailmassa otetaan itselle ja ei välitetä muista ja näin poispäin. Me tiedetään, että Jumalan valtakunnassa oikeastaan melkein kaikki toimii juuri toisinpäin. Eli jos sä haluat saada, niin sun tulee ensin antaa. Ensin pitää kuolla, jotta voi tulla elämään. Eiks niin? Joten, jotta minun palvelutyöni voi mennä eteenpäin, jotta minä voin päästä siihen kutsuun, joka minua varten on ollut, aikojen alusta asti Jumalan sydämellä ollut ja jonka hän on suunnitellut minua varten, niin sen sijaan, että minä vaan yrittäisin sitä, että kun minun palvelutyöni on ymmärrettävä, että täytyy saada kiinni yhteisestä näystä. Oikeastaan tätä on turha jatkaa, jos mä en kysy ensin tällaista kysymystä, että te, jotka vielä ette ole siinä omassa kutsussanne, jotka äsken ette viitanneet, haluatteko te löytää sen kutsun? Haluatteko te astua siihen? Joku nostaa kätensä ylös. Ei ollut ihan turha. Melkein tuli jo hiki. Okei. Koska turha mä jatkan, jos ihmiset ajattelee, että en ole kutsussa enkä haluakaan, mutta joku haluaa. Yes, amen.
jotta sinä voit saada kiinni sinun kutsustasi, jotta sinä voit astua sinun kutsuusi, jotta sinä voit palvella sillä paikalla, johon Jumala on tarkoittanut, on otettava jälleen kerran toisin kuin maailmassa, jossa mennään eteenpäin niin, että minä, niin Jumalan valtakunnassa pitää ajatella laajemmin. Jumalan valtakunta, Jumala on myös yksilöiden Jumala, mutta hän on itse asiassa kansakuntien Jumala. Hän on koko Kristuksen ruumiin Jumala. Ja edes se, millä tavalla hän on sitonut itsensä ihmisen nimeen, ei ole vain yhden ihmisen nimi, minä olen Abrahamin Jumala, vaan ei. Siinäkin on kolme sukupolvea, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, eiks niin? Jotta minä voin mennä eteenpäin, jotta minä voin löytää mun kutsuni ja palvelutyöni, mun on otettava kiinni yhteisestä näystä. Se oikeastaan ei lähde syntymään ennen kuin mä laitan omat hartiani sen yhteisen taakan alle. Ja luonnollista se on tietenkin tehdä siinä yhteydessä, jossa sä olet. Onko teillä kaikilla yhteys, seurakuntayhteys? Okei. Kysytään näinpä. Mä tiedän, nämä gallupit on vähän niin kuin inhottavia, mutta onko täällä joku, jolla ei ole seurakuntayhteyttä? Se on seurakuntayhteyttä. Amen. No, nyt on turha ajatella sitä, että onko sun olkapääsi siellä yhteisen iken alla, koska jos joku sanoo, että sinä et tee töitä Jumalan valtakunnan eteen, niin ei tunne sua kyllä ollenkaan. Se on koko ajan touhuamassa tuo raili. Oikealla ja vasemmalla ja takana ja edessä ja mihin vaan katot, niin siellä se touhuaa ja tekee asioita, eiks niin? No mun täytyy sanoa, että vaikka se koskee koko Suomea, niin se ei koske mua. Mä en tiedä näistä asioista yhtään mitään. Mutta joka tapauksessa mennään eteenpäin. Eli yhteinen näky. Herra, kuule, veli, nyt poikki. Jatketaan tästä yhteistä keskustelua sitten jälkeenpäin. Mutta yhteinen näky. Jotta me voimme mennä eteenpäin, meidän tulee saada kiinni siitä ilmestyksestä, kiinni siitä näystä, että meidän tulee palvella yhdessä. Muuten se ei toimi. Ja siinä se salaisuus on. Näinhän se ei toimi maailmassa, eiks niin? Okei. Palvelutyö, Kristuksen ruumiin rakentaminen, näky siitä, että meidän tulee toimia yhdessä. Meidän pitää ottaa kiinni yhteisestä näystä. Ja esimerkiksi tässä soihtuseurakunnassa, täällä on tietty näky, jota kohti ponnistellaan, joka kantaa, joka on kantavana voimana, joka on täällä sydämellä. Ja jos sulle on epäselvää se, niin mä uskon, että Riina on ihan halukas kertomaan siitä, että mikä on soihtuseurakunnan näky, jotta sinä voit tulla ja liittyä siihen mukaan. Alkaa tehdä yhdessä siinä samassa porukassa, kasvaa, rakentua ja päästä näin eteenpäin. Ja yksi asia, mistä mä haluaisin itse asiassa oikein koko sydämelläni puhua, on tämä opetuslapseutuskoulu, mistä puhuttiin, kun Pasin kanssa vaihdeltiin ajatuksia äsken. Eli tässä seurakunnassa toimii opetuslapseutuskoulu, joka suoranaisesti ei itsessään vielä niin käytännöllisellä tavalla pureudu siihen itse opetuslapseksi tekemiseen, mutta se istuttaa sen näyn meihin. Mitä mieltä, Riina, ootko sitä mieltä, että se on ollut hyvä ja kantanut hedelmää? Joo. Eli tämän tilaisuuden jälkeen suosittelen, että jos vielä et ole tämmöisessä opetuslapseusyhteydessä, niin ota kiinni Artosta tai Riinasta tai itse asiassa Stefanista tai Pasista, niin sä pääset mukaan tähän opetuslapseutusyhteyteen, koska se on hyvä juttu. Mutta mä en mene siihen, koska mä oon puhunut kohta niin kauan aikaa. Joten palvelutyö, Kristuksen ruumiin rakentaminen, oman kutsun terottaminen niin, että se tapahtuu seurakuntayhteydessä, koska me ollaan linkittäytyneitä toisiin, koska korva ei voi toimia irrallaan, jalka ei voi toimia irrallaan, vaan meidän tulee kaikki olla yhdessä samaa ruumista, rakastaen toisiamme. Ja mihin me pyritään? Siihen, että me palataan koko kierroksen jälkeen uudestaan niihin Jeesuksen sanoihin, että
saarnatkaa evankeliumia, parantakaa sairaita, ajakaa ulos riivajia, tehkää opetuslapsia, kastakaa heitä minun nimeeni ja näin poispäin. Jotta tämä voisi pyöriä, niin kaiken tämän edellisen pitää olla paikoillaan. Nyt me voidaan tehdä sillä tavalla, että kaikki voi nousta ylös. Sitten kaikki voi istua alas. No ei kai, se oli vitsi. Sitten mä olisin kohta sanonut, että kaikki voi nousta ylös. Eikö sit voi istua alas? No ei kai. Hetken päästä. Nyt me tehdään, saadaanko me muuten pikkasen musiikkia taustalle? Sillä ihan hiljaisesti, ettei se häiritse, mutta vähän se. Osaatko ottaa kiinni rukouksen hengestä? Osaatko tarttua rukouksen henkeen? Ota kiinni rukouksen hengestä. Me lähdetään rukoilemaan. Ja mä johdatan teitä kohta rukoukseen. Kiiriava tarama santo varada sekrepe tierada santro. Kiireverede sendo rodokoria. Avaa sun sydämesi Herraa kohti. Avaa sun sydämesi. Antaudu hänelle. Avaa sun sydämesi. Viritä itsesi palavaksi pyhässä hengessä. Kuoraba teriama santo varada sekrema sedeverede sendo korobo sedia varada sante. Kiireleve tarama santro koko shara varada sentre. Kiiriava varada san korobo sedia varada santre edia passantre. Kille taarama sando varada sekrepe shendia varada sando varada sakra varada sando. Leve kereme terema shontra bododo sondia. Sun ei ole pakko tehdä yhtään mitään, mitä sä et koe, että sä haluaisit tehdä. Mutta jos sä oot sitä mieltä, että sä haluat jatkaa sun elämässä sillä tavalla, että sä voit olla opetuslapsi, että sä voit pysyä uskovien yhteydessä rakastaen toinen toistanne, ja ottaa kiinni yhteisestä näystä, niin sä voit rukoilla yhdessä mun kanssa. Täällä on ihmisiä, jotka on opetuslapsia ja on kulkenut sitä tietä jo pitkän aikaa. Ja he itse asiassa näyttää mukana esimerkkiä, rukoilee rukousta silti, vaikka he on siinä mukana. Mutta ihan ensimmäisenä, jotta me voidaan mennä eteenpäin, niin Jumalan valtakunta toimii sellaisella periaatteella. Me tehdään aina ensin parannusta siitä, missä me ollaan oltu väärässä, mitä me ei olla aikaisemmin tehty. Tehdään parannusta siitä. Parannusta voi tehdä joka päivä. Se on tosi tärkeää, että me pysytään koko ajan puhtaana Jumalan edessä. Ja sen takia mä varon päiviä, jolloin mä ajattelisin, että ei mun tarvitse tehdä mistään parannusta. Voin aina joka päivä sanoa, että Herra, tutki mun sydämeni. Tutki mun sydämeni. Tutki mun sydämeni. Serjata karamassa antroposhokoropas sendoparadasen. Tule pyhä henki. Puhdas, puhdas, pyhä henki. Halleluja, halleluja. Avaa meidän jokaisen sydän. Avaa meidän jokaisen sydän niin, että me kurkottaudumme sinua kohti. Niin, että me antaudumme totisesti sinulle, pyhä henki. Halleluja. Sinä elävän Jumalan henki, Jeesuksen henki. Halleluja, halleluja. Toista mun perässä. Isä Jeesuksen nimessä. Voidaanko tehdä niin vaikka, että Riina, pystytkö sä ottaa mikrofonin niin, että ihmiset aina sanoo sun kanssa samaan aikaan? Eli mä sanon ensin, että te sanotte Riinan kanssa samaan aikaan. Kiitos Jeesus. Isä Jeesuksen nimessä. Isä Jeesuksen nimessä. Tulen sinun eteesi. Tulen sinun eteesi. Minä tahdon tehdä parannusta. Minä tahdon tehdä parannusta. Siitä etten aina ole. Siitä etten aina ole. Ollut yhteydessä kiinni. Ollut yhteydessä kiinni. Enkä rakastanut veljiä ja sisaria. Enkä rakastanut veljiä ja sisaria. Niin kuin sinä olet käskenyt. Niin kuin sinä olet käskenyt. Haluan tulla myös opetuslapseksi. Haluan tulla myös opetuslapseksi. Ja lähteä kantamaan yhteistä näkyä. Ja lähteä kantamaan yhteistä näkyä. Jotta voin myös palvella. Jotta voin myös palvella. Sillä omalla paikallani. Sillä omalla paikallani. Jonka sinä olet tarkoittanut. Jonka sinä olet tarkoittanut. Minua varten. Minua varten. Jo ennen maailman perustuksien luomista. Jo ennen maailman perustuksien luomista. Isä tässä hetkessä. Isä tässä hetkessä. Minä antaudun sinulle. Minä antaudun sinulle. Anna minulle anteeksi. Anna minulle anteeksi. Ja nyt minä otan vastaan. Ja nyt minä otan vastaan. Sinun anteeksi antosi. Sinun anteeksi antosi. Saan aloittaa puhtaalta pöydältä.
Saan aloittaa puhtaalta pöydältä. Astua opetuslapseuteen. Astua opetuslapseuteen. Keskinäiseen rakkauteen. Keskinäiseen rakkauteen. Keskinäiseen yhteyteen. Keskinäiseen yhteyteen. Ja kantamaan yhteistä näkyä. Ja kantamaan yhteistä näkyä. Tässä hetkessä. Tässä hetkessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Aamen. Ja nyt mä rukoilen vielä, että kiitos Isä siitä, että sä kuulit joka ikisen henkilön, joka rukoili tämän rukouksen. Niin Jeesuksen nimessä, tässä hetkessä, mä vaan siunaamalla siunaan jokaista, joka tämän rukouksen rukoili. Mä siunaan jokaista ja mä rukoilen ja mä vapautan Pyhän Hengen tulemaan ja koskettamaan sinua niin, että sä tiedät, että sä totisesti tiedät, että sinä olet astunut tänä päivänä uuteen. Että Jeesuksen Kristuksen nimessä se näkyy, jonka Jumalan aikojen alusta asti laittanut sinun elämääsi varten. Tässä hetkessä se on saanut lähteä käyntiin uudestaan. Sinä saat kulkea kohti juuri sitä, minkä Jumala on sinua varten tarkoittanut. Älä katso enää menneeseen, älä katso enää taaksepäin, sillä vanha on mennyt ja uusi on sijaan tullut. Jeesuksen Kristuksen nimessä sinä olet uusi luomus tästä hetkestä eteenpäin. Sinä saat kulkea yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa ja tehdä niitä tekoja, joita Jeesus teki. Ja itse asiassa jopa suurempiakin. Juuri nyt tällä hetkellä minä julistan sinun elämääsi uuden alun. Minä julistan sinun elämääsi opetuslapseuden hengen. Minä julistan sinun elämääsi keskinäisen rakkauden, keskinäisen yhteyden. Ja myöskin minä julistan sinun elämääsi sen, että sinä pääset astumaan sinun kutsuusi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja sinun kutsusi on oleva suuri. Sinun kutsusi on oleva suuri ja mä tiedän, että nyt tämä koskee erityisesti tiettyjä ihmisiä täällä. Sinä tulet tekemään suuria ihmeitä niin kuin apostolien teoissa puhuttiin. Sinä tulet tekemään suuria ihmeitä niin kuin apostolien teoissa. Ja sinä muistat silloin tämän hetken, kun sinun puolestasi rukoiltiin ja sinulle profetoitiin näitä suuria ihmeitä. Sinä kuljet, sinä kosketat ihmisiä oikealla ja vasemmalla ja sairaat parantuvat. Jeesuksen nimessä, sinä joka tunnet tässä hetkessä käsissäsi sen, että sun käsissäsi tuntuu sähköä tai kihelmöintiä tai lämpöä, niin nosta sun kätesi ylös, sillä se tarkoittaa sitä, että Pyhänkin vahvistaa parantamisen armolahjaa. Ja sano Jeesuksen nimessä. Minä haluan astua yhä suuremmalle tasolle siinä, että voin parantaa Jeesuksen sanojen mukaisesti kaikkinaisia sairauksia. Ja Jeesuksen nimessä minä ajan ulos riivaajia. Vangitut pääsevät vapauteen Jeesuksen nimessä ja veressä. Hallelujaa. Hallelujaa. Halleluja, halleluja. Itse asiassa tämä toimii mulla itselläkin. Halleluja. Halleluja, halleluja. Mä haluan ensimmäisenä ihan konkreettisesti kätten päälle panemisen kautta siunata niitä, jotka koki, että tämä oli erityisesti sulle tämä sana. Se on niin vahva, se on niin vahva, se on yllä. Oh my gosh. Mä näen ihan kansanjoukkoja ja mä näen kansanjoukkoja ja mä näen, että sä menet sinne Afrikkaan vielä uudestaan. Mä näen paljon juuri sellaisia kokouksia kuin mitä siellä Afrikassa me jostain valokuvista ja videoista nähdään, että ihmisiä on silmän kantamattomiin ja sä julistat Jeesusta Kristusta ja siellä tapahtuu suuria ihmeitä, apostolisia ihmeitä Jeesuksen nimessä. Jumala tulee käyttämään sua valtavalla ja suurella tavalla. Ja sitä, mitä sinä puhut Herran hengen johdatuksessa. Herran hengen johdatuksessa näet, kuinka sut tulee tapahtumaan. Se tulee tapahtumaan.
kiberderia toromas sankre, ere brodia bassankrobasha. Ja minä en ole ainoa, joka tämän asian sinulle on sanonut tai tulee sanomaan. Sä tulet saamaan tästä lisävahvistuksia, sillä tää tullaan vahvistamaan tämä sana, sama sana sinulle uudestaan. Kahden tai kolmen todistajan kautta jopa. Se tullaan vahvistamaan sinulle, että sun kätten päälle panemisen kautta tulee parantumaan kaikki naisia sairauksia, ja mä näen jopa, että kuolleet heräävät. Keramas Sandroboshondra, isä, mä pyydän, että sä oikein niin kuin voitelemalla voitelet uudella, tuoreella öljyllä. Laita, isä, uusi mantteli. Otetaan se vanha pois, joka on käytössä jo ollut Jeesuksen nimessä. Se vanha mantteli, joka on jo käytössä ollut Jeesuksen nimessä. Ja laitetaan uusi tilalle. Uusi tilalle. Aivan kirkas, puhdas, aivan säkenöivä mantteli. Halleluja, halleluja. Kirivarassa on koteremaan sofartariassa trabaridesendo. Shodoborodo shekereman sedeberadasendo baradiketiarabassandro. Valtava, valtava. Oikein niin kuin yliluonnollinen. Yliluonnollinen on sun elämäsi yllä. Yliluonnollinen. Sillä sinä tunnet kirjoitukset ja sinä tunnet myöskin Jumalan voiman. Halleluja. Oh. Okei, he koki myös ihan, että tämä oli heitä varaa. Halleluja. Otetaan yksi kerrallaan. Meira de ketia massantropashe kedeberedesendar rekeria. Joo, Herra, mä kiitän tästä kallisarvoisesta veljestä. Mä koen nöyryyden hengen. Herra on sinun kanssasi. Sillä hän näkee, että sinä olet nöyrä. Pienestä hän tekee suuren. Palvele Herraa ilolla. Ja ajan tullen hän tulee sinut nostamaan. Mutta sinun kauttasi parantuu sairaita jo nyt. Muista, kuka sinun isäsi on. Muista, kenelle sinä kuulut. Sillä sinä et ole orja. Vaan sinä olet poika. Anna itsesi uudestaan hänelle. Palvo häntä. Anna itsesi hänelle kokonaan. Luovuta nekin osa-alueet, jotka vielä ovat piilossa. Ja sinä tulet näkemään, kuinka Herra totisesti on sinun kanssasi. Älä epäile, vaan usko. Amen. Kese parada tekeremassa robar shereverede sendro borodo kotemerede keremassandro. Shidi afartedia vassandro. Ensimmäisenä mä nuhtelen surun henkeä. Jeesuksen Kristuksen nimessä minä sidon sinut surun henki. Ja käsken sinut tulla ulos. Kiitos Jeesus, että me saadaan rukoilla tämän sisaren ja veljen puolesta. Kiitos Jeesus, että me saadaan siunata koko sitä heidän kotimaata ja Romaniaa ja Itä-Eurooppaa. Kiitos Jeesus, että siellä on herätystä. Hirveä palo räpylöissä. Älä sitten lähde mihinkään. Mutta onko täällä joku, joka tarvitsee fyysistä parantumista juuri nyt? Tuva.
barra barra da sec roba sede de che di abbassato barra da crenne sec che barra da san roba sede vedere sec.